Jahas. Tervetuloa katsomaan pitkästä aikaa Espen uutta videota. Tällä kertaa aiheena on teatteri- ja näyttelemisaiheisten kirjojen unboxaus. Tässä viime aikoina on tullut kyllä ostettua aika lailla näitä teatteri- ja näyttelemisaiheisia kirjoja käytettynä. Eli siis mä oon ostanut nämä kirjat eri antikvariaateista, nettikirjakaupoista. Niin lähdetäänpä nyt sitten katsomaan, että minkälaisia kirjoja mä oon ostanut ja voidaan lopussa sitten vähän miettiä, että paljon niitä tuli ostettua. Ja tietenkin just silloin, kun mä oon aloittanut tämän kuvaamisen, niin mua alkaa väsyttämään. Katsokaa Esperöisen väsyneitä silmiä. Ja miksi Espe sitten on ostanut tällaisia kirjoja? Olen ostanut näitä kirjoja sen takia, koska mä oon alkanut kiinnostamaan teatterihistoria, näyttelemisen historiaa, teoriaa ja se, että nämä kirjat periaatteessa tukis mun opintoja. Kun tällä hetkellä opiskelen siis draamakasvatuksen aineopettajaksi, olisi hyvä myös tässä näyttelijyyden ohellakin, niin että tulisi opittua enemmän näitä asioita. Se on totta, että näyttelemisessä parhaiten oppii tekemällä, mutta jos haluaa perehtyä vähän enemmän asioihin tai osata periaatteessa monipuolisemmin näytellä, niin sitten teoria on siihen hyvä vaihtoehto. Eli lukemalla myös voi oppia. Olen ostanut siis teoriakirjoja lähinnä tai semmoisia kirjoja, joissa niin opetetaan näyttelemistä. Mutta nyt johdanto-osuus sikseen ja aloitetaan unboxaus. Tämän ensimmäisen kirjan olen valitettavasti joutumaan unboxaamaan jo heti silloin, kun olen sen postista hakenut. Sen takia, koska tämän kirjan ostin torista. Ja mun piti tsekata tämän kirjan kunto. Eli tämä kirja on Konstantin Stanislavskin näyttelijän työ. Mulla on tää kirja e-kirjana, mutta nyt vihdoin ja viimein löysin tämän kirjan fyysisenä. Eli tää on siis kaikista, no voiko sanoa, että kaikista suositun niin kuin näyttelijän työhön, näyttelijyyteen liittyvä kirja. Ja tätä ei siis enää teetetä missään, eli e-kirjoina tätä periaatteessa enää saa, ellei sitten joku halua myydä tätä kirjaa. Että kiitos sille ihanalle torimyyjälle, hyvistä, sujuvista, nopeista kaupoista, ja nyt tämä kirja pääsi siis hyvään kotiin. Mä oon etsinyt tätä kirjaa ihan älyttömän kauan. Ja nyt ensimmäisen kirjapaketin unboxaus. En siis tiedä, mikä kirja tässä on, mutta sehän nähdään nyt. Mistä tää aukeaa? Hyvin menee. Täältä löytyy jotain. Täältähän löytyi Konstantin Stanislavskin luonteen kehittäminen, näyttelijän työ 2. Mä oon siis alkanut keräämään kaikkia näitä Konstantin Stanislavskin näyttelijän työ aiheisia kirjoja, koska mä haluan sen koko kirjasarjan. Pakko pohjusta, että tämä näyttelijän työ on siis näyttelijän työ 1 ja näyttelijän työ 2 kirjoista tehty. Seuraavaan pakettiin. Se on nyt kyllä vähän vaikeaa. Olisi varmaan helpompi avata silleen, että tämä olisi maassa. Se on pakko pitää näin. Tänne osoitetiedot. Mitä ihmettä? No onpa kyllä hienosti laitettu teippi. Hetkinen nyt. Ei voi mennä näin kauan yhden paketin avaamiseen. Mutta nyt vaan menee. Näin. No. Tässä on joku erittäin erikoinen pinta tässä kirjassa. Tässä on niinku tämmösiä, vähän niin kuin tulee mieleen tapetti, semmonen jännä tapetti. Mutta en pidä tästä kirjan tunteesta. Eli olen ostanut kirjan nimeltä Suomen teatteri ja draama. Pieni pohjustus tähän. Mulla on siis kunnon semmonen teatterinäyttelemisaiheisten kirjojen kirjalista, mitä mun pitäisi periaatteessa ostaa. Tai sitten ihan ylipäätänsä vaan lukea. Ja mä sain tästä kirjalistasta inspiraation olen siis opiskellut teatterikoulutuksessa, niin meidän ohjaaja kautta meidän opettaja oli antanut meille semmoisen oman kirjalistan. Ja tämä kirja on yksi niistä, minkä olen ostanut sieltä listaltani. Seuraavan kirjan unboxauksen pariin. Tämän muotoiset paketit. Miksi tää koko ajan menee tolleen tummemmaksi? Tämän muotoiset paketit, kirjapaketit, on tullut ihan postiluukusta sisään. Kuulosti vielä väärältä, mutta anteeksi. Tää nyt mennyt kauniisti tämäkään paketin avaaminen. Tämä kirja on Leikkivä teatteri. Eli opas teatteri-ilmaisun ohjaajalle. Sopii siis minulle, no varmaan tämä kirja sopii minulle erittäin hyvin kertaa, jos minusta pitäisi tulla draamakasvatuksen opettaja. Tämä kirja vaikuttaa kyllä ihan uudelta, että tätä ei olisi varmaan koskaan käytetty. Siis mitä? Siis
Täällä on hinta takana. Tää, siis joku vanha hinta tää on, mutta siis 43,50 € maksanut tää kirja. Pakko laittaa huulirasvaa. Huulet kuivuu. Teatteri kautta draama on vähän niin kuin semmoista leikkimistä. Eli puhutaan vakavasta leikillisyydestä, jonka Hannu Heikkinen on kehitellyt. Ja sitten viimeinen kirja unboxataan nyt. Jaha. Täältä ilmeisesti. No, tää oli pieni kirja. Ui, papereita. Tämä kirja johdatus teatteriin. Haha. Siis ostin tämän kirjan sen takia, koska tämä on periaatteessa tämmöinen perusopas. Eli perusopas teatterin pariin. Ja tämäkin itse asiassa tämä kirja vaikuttaa ihan älyttömän hyväkuntoiselta. Mutta tämäkin varmaan, en tiedä, onko tätä kirjaa koskaan käytetty. Haisee ainakin uudelta. Mutta sitten pääsemme ihan tällaisten pahvilaatikko-kirjapakettien unboxauksen pariin. Miten mua voi naurattaa joku pahvilaatikko? Voi. Huomaa, että alkaa tulla ilta, että Esperoista hieman väsyttää, mutta hyvä se olla rennolla fiiliksellä videossa. Mä oon ostanut nämä molemmat kirjapaketit Finlandia-kirjasta. Eli Finlandia-kirjan periaatteessa, onko se nyt Suomen suurin käytettyjen kirjakauppojen ihan nettikirjakauppa. Ja niillä on siis semmonen, että jos ostaa 50 € kirjoja, niin saa ilmaisen kotiinkuljetuksen ja ilmaisen toimituksen ja ilmaisen vapaa-valintaisen kirjan. Noin. Ja kirjan merkki siellä ensimmäisenä. Tämä on mun toinen. Ensimmäisenä paketista löytyy mikäs muukaan kuin Konstantin Stanislavskin Elämäni näyttämötaiteen palveluksessa. Mulla siis on Konstantin Stanislavskin yksi toinen kirja, mutta se on nimellä Elämäni taiteen palveluksessa. Mä veikkaan, että se Elämäni taiteen palveluksessa on ylipäätänsä kertoo taiteesta, että elämä siinä taiteen palveluksessa ja sitten tämä näyttämötaiteen, varmaan nimensä mukaisesti näyttämötaiteen palveluksesta sitten. Mitä? Onko täällä tämmöiset mustat sivut? Ja sitten meiltä löytyy Irmeli Niemen Nykyteatterin juuret. Tääkin oli yksi kirja mun kirjalistasta, minkä mä halusin ostaa. Ja siis mitä ihmettä, tässäkin on tämmönen jännä tapettimainen pinta. Ja samaiseen kirjasarjaan liittyen halusin sitten ostaa Irmeli Niemen pääosassa katsojakirja. Tää on paljon ohkaisempi. Onpa kyllä erikoista fonttia. Vähän tämmöistä hassua. Sitten täältä löytyy Raili Kivelän kirjoittama Teatteritilassa. Jyväskylän huoneteatterin Hiirenloukusta isoon ja vihreään. Halusin nimenomaan ostaa tämän kirjan sen takia, koska mä itse asiassa olen näytellyt huoneteatterilla. Tunnen tämän Raili Kivelän, koska Raili Kivelä pitää edelleenkin varmaan Jyväskylän Lyseon lukiossa ilmastoidon kursseja. Ja hän oli mun teatteridiplomi vastaava opettaja. Eli hän siis oli yksi minun teatteridiplomin arvioijista. Älyttömän ammattitaitoinen ja ihana ihminen. Sitten täältä löytyy Lena von Martens, Kaikki minun roolini. Tämä kirja on siis elämänkerta suomalaisesta tytöstä, joka kohosi ulkomaisen elokuvan tähdeksi ja päätyi luksuspuhelin tytöksi. Ja sitten, mikäs muukaan kuin Konstantin Stanislavski. Mä en edes tiennyt, mikä tämä kirja oli, koska tämä ei periaatteessa viitannut mitenkään noihin aiempiin Konstantin Stanislavskin näyttelijän työkirjasarjoihin, niin mä itse asiassa vaan näin tämän otsikon. Olisiko tää sitten ihan sen elämänkerta enimmäkseen? Joo, koska tää on tällaisia vanhoja kuvia. Oho. Millä kielellä tämä kirja on muuten? Mä en tiennyt yhtään edes, että mikä tämä kieli oli. Ehkä se olisi mainittu siinä. Mutta mä veikkaan, että tämä on kyllä ranskaa. Eiköhän jonkun käänteen avulla tätä sitten lueta. Sitten viimeinen kirjapaketti. Ensimmäisenä tulee vastaan. Näyttelijänä Suomessa. Kirjoittanut Pirkko Koski. Ja tää oli myös yksi kirja mun kirjalistalta, ja tääkin taisi olla meidän teatterikoulutuksen open suosittelema kirja. Mä tykkään näistä otsikon fonteista, ja tää vaikuttaa tosi selkeältä tää kirjan fontti. Seuraava kirja. Kirjoituksia ilmaisukasvatuksen alalta. Draama nyt. Jyväskylän yliopiston täydennyskoulutuskeskus ja opettajan koulutuslaitos.
Ja päätin ottaa tämän kirjan sen takia, koska opiskelen draamakasvatuksen aineopettajaksi. Ja tämä olisi varmasti erittäin hyvä kirja. Tässä on varmaan erittäin hyviä työkaluja mun opettajuuteen. Oho, täällä on jotain merkintöjä, mutta ei se haittaa. 3. Teatterissa on käytävä puhetta teatterista. No se on kyllä totta. Tämä on kyllä ihanan pikkunen. Siis tämmönen ihan mini. Kattokaa nyt. Tämmönen ihan minikirja. Sitten. Kyllähän sitä piti nyt ostaa. Benedict Cumberbatch henkilökuva. Halusin tämän nimenomaan siis siksi, koska kyseessä on erittäin hyvä näyttelijä. Ja tää on ilmeisesti ollut jonkun kirjaston poistokirja, koska täällä on tää kirjastokoodi. Katsotaan. Askolan kunnan kirjasto. Että Askolan kunnan kirjastolle, mä tiedän, terveisiä tai jotakin. Ja tietenkin akkuni loppui juuri kriittisellä hetkellä. Tämä Martti Sinerman kirjoittama Jees, sanoi Armes J. Pulla. Pulla on ilmeisesti hänen sukunimensä. Jaha, en tiedä, mutta hauska. Sitten. Martti Rani. Käsi otsalla. Elämänkertakirja myös tämäkin. Martti Ranin on kyllä loistava näyttelijä. Tykkää itse ainakin Komissaario Palmun näistä elokuvista, missä tämä Martti Ranin juuri esittää virtaa. Ja viimeisenä kirjana meillä on Ralph Longbaakka, kohtaamisia Tšehovin kanssa, eli Anton Tšehovin kanssa. Anton Tšehovhan on siis tunnettu, kuuluisa, legendaarinen näytelmäkirjailija. Jaha, täälläkin sitten jotain alleviivauksia, mutta eipä se meikäläistä haittaa. Kaikki kirjat on nyt unboxattu, ja mä laitan näiden kirjojen nimet tämän videon kuvaukseen, niin sieltä pääset katsomaan vielä, että mitä kirjaa mä oikein ostin. Espe kiittää, kun katsoit tämän videon. Näemme seuraavan videon parissa, ja siitä en tiedä vielä hölkösen pelästä, mutta eikä se siitä sitten. No niin, nyt hei! Psst. Espen ongelma on se, että nämä kirjat ei mahdu mihinkään. Mulla on liikaa kirjoja, ei tarpeeksi tilaa kirjaa.